ollaan Siikakamaan lähdössä ja meillä tuli tuossa siirtymällä äsken tuolta Kaihon varassa tänne Siikakamaan joku kääntihäiriö tuohon autoon, että se ei käänny enää kunnolla ollenkaan. Ja sit loppu käymästä kokonaan, että ei pysty millään niinku starttaa tuonne pätkälle, että valitettavasti niinku tosi hyvin alkanut rallia tietenkin. Ihan älytön pettymys tämän kaiken työn jälkeen, että näin käy, mutta minkä sitten tämä rallia. Niin. Se on sellaista, mutta yritetään nyt saada tuo auto jotenkin tuosta käymään, että päästään pois täältä. Aika viileä täällä